Ojanaho kärkeen 20-sissä. Eilen juttelit tässä, että oli vaativaa ja vähän hakemista vielä, että olisi sinut maaston kanssa. Mites tänään? No, tänään oli kas vähän samanlainen fiilis, mutta ei tullut yhtään sellaista jättipummia, niin kuin eilen tuli yksi melkein 4 minuutin pummi. Nyt pysyy kuitenkin sellainen paketti kasassa, että pystyy rauhoittamaan aina silloin, kun huomasi, että on vaikea. Mutta tuli paljon sellaista pientä kaartelua ja sellaista vähän takkuilevaa oli suunnista. No, kuinka raskaana sä pidit maastoa? No, oli se aika raskas, että varsinkin tänään, että oli niin märkä mettä, että ihan sellaisella niin kuin kangaspätkilläkin, missä oli niin kuin pieniä polkuja, niin ne oli ihan sellaisia ojia melkein. Oli tosi rankkaa juosta sellaisella niin kuin ihan urillakin, että melkein niin kuin suolajuossa. Hyvä, kiitoksia haastattelusta.